kirottu elektroninen vehje, mitä sinä siinä teet? Miksi et mene pois täältä, koska täällä on vain humalaisia nuoria? Voi pentele. Thank you.
niin 87 oli ensimmäinen tää nummirokki. Nummirokki, mihinkä tultiin ja täällä on käyty, oltu, koettu nastoja, fiiliksiä ja aina sama jengi, kaverit pyörillä. Minä sitten tuun huoltojoukkona. Sitten mä en omista itse pyörää kyllä tällä hetkellä, mutta niin tarkoitus varmaan olisi, jos pitäisi vasta 4-5, niin jos pitäisi vielä kerkiä tuon pyöränkin hommaamahan, niin saisi kamujen kanssa tulla tänne pyörillä. Negatiivista en muista koko ajalta, mitä on ollut niin kuin näitä festaria. Niin ei mitään. Et jos näillä festarilla niin kuin sanotaan jotakin negatiivista syntyy, niin siinä joutuu silleen katsoa itseä peiliin, että se on silloin niin kuin itse aiheutettua. Ihmisten kanssa kun pärjää, sopeutuu, niin aina on hyvä fiilis. Täytyy sanoa, että mä olisin voinut kotia jäädä, jos mä lähden nummirokkiin. Että tää rock-meininki, fiilis, kaikki se ilmapiiri, mikä täällä on, siinä se sytyttää. Ja tämmönen 4-5 kaveri, niin se tuntee itsensä 25-vuotiaaksi. Kun saa näis pailata. Yhtäkkiä huomaa, että tää on niinku pari vuosikymmentä putoaa sijasta pois. Tai jotakin tämmöstä. Näin se toimii.
Kauhajoken numero 98. Tässä oikealla näemme porukkaa, joka on ilmeisesti ottanut alkoholia vähän vahvemman päälle. 3 päivää ja olo on edelleen aika fresh. Täällä oikealla puolella näemme väsynyttä porukkaa, eli ei ketään. Tästä päätän raporttini tänne. Sorry.